Hyvät vaasalaisia infon katsojat, olen Vaasan satamassa. Nyt on 16. päivä perjantaina 2009. Tämä on merkkipäivä sen suhteen, että Casino Express, nykyisin Onyx-laiva, sen pitäisi lähteä tänään. Laiva on toistaiseksi satamassa. Tilannettahan edelsi aika kummallinen ja mielenkiintoinen seikka. Laivanhan täytyy lähteä jo kauan sitten, mutta vaasalaisia infossa olleen tiedon mukaan laiva myytiin halvemmalla kuin mitä siitä olisi tarjottu. Tämän seurauksena ympäristöviranomaiset huomasivat, että laiva myytiin taholle, jonka toimenpiteet jatkossa olisivat olleet määräysten vastaiset. Laiva jäi satamaan, lojumaan pitkäksi aikaa. Talvella sen moottorit vaurioituivat eikä sitä enää pystytty siirtämään. Vaasalaisia infossa olleen kirjoittelun mukaan sen myynnissä tapahtui mielenkiintoisia seikkoja. Esimerkiksi se, että myyjä tiesi tai myyjän olisi pitänyt tietää, että ympäristöviranomaiset antavat sille siirtokiellon, kun se myytiin tälle taholle. Oli miten oli, tämä on viimeinen päivä heiluttaa laivalle hyvästit. Laiva todennäköisesti lähtee tänään. Sen keulaportti on auki ja jotain siellä tehdään. Muistan laivan seilanneen ainakin MS Fennia nimellä. Sitten se oli Casino Express ja nyt se on Onyx. Nämä saattavat olla viimeiset kuvat kyseisestä laivasta.